Moro, se olisi Vipitamin täällä ja tänään me pelataan Granny 1 läpi Core Escapella. Mutta joo, lähdetään läpäisee tää vitun paska peli. Ui vittu. Ei muuta kuin lähdetään yrittää uudelleen. Nyt mä lähden vaan seikkailemaan ja tutkimaan tätä taloa jo. Juu. Ei muuta kuin seikkailu. Oh shit! Oh shit! Oi vittu, ei tonne. Nyt löytää vittu. Oh shit! Ei saa. Lähdetäänpä muualle. Do you want to play hide and seek? Mä oon löytänyt jo aika paljon, mutta mä en oo laittanut mitään paikalle. Lähdetään tänne näin. Ohi. Laittaa ovi kiinni, ettei vittu kukaan huomaa. Lähdetään sängyn alle, koska mä pudotin tavaroon. Nyt mä oon valmis lähtemään. Lähdetään seikkailulle. Sitten toi. Ujuma mä löysin muuten. Tää on hyvä auto. Juu. Toivottavasti tää saa tonne mummo. Niin. Ujuma mä löysin. Tää oli autospark plug. Oho. Lipsahti. Mennään tänne, koska mä tiedän, että toi mummeli tulee tähän näin. Otetaan toi pois. Nyt mennään tänne autolle. Please. Yes! Ei kun tää on Viipan key. No tääkin on vittu. Mä luulin ekana, että on car key. Oh shit. Ei mitään. Lähdetään tästä päin, jos se tulee niin. Noniin, moro mummeli. Get the fuck out of here. Eikö se mummeli mene perseeseen oikeesti? Lähdetään karkuun, moro mummeli. Moro mummeli. Voi vittu taas. Lähdetään tänne näin, jos se tulee se mummeli tänne. Tai tästä. Otetaan tästä crossbow, niin sit me voidaan tappaa. Tuu tänne näin mummeli. Sit se tulee tosta noin, niin ei vittu. Niin tulee nyt vittu mannet. Ihan oikeesti. Noniin, kato. Tätä on tää ammo tästä. Vittu. Ota nyt se. Ota se. Ota. Noniin. Vittu mä en jaksa. Mä heitän ton vittu paskan pois. Joo, mummeli lopetan nyt. Laitetaan tää kirja tähän näin. Niin sit toi niin mummeli. Tai ei toi on mummeli, toi on mummon lapsi. Mutta siis se sillä tiputtaa sen spiderin kiinni. Täällä on se, tässä on se piilohuone. Täällä on sen alle, mutta aivan sama. Otetaan tää crossbow. Otetaan toi ammo, koska mä en saanut toista ammoa. Koska mä oon niin vitun tyhmä. Otetaan tää
Ei ku toi vitu haulikko. Ei me tarvita haulikkoa, mennään kattoo tänne. Remote control. Mä tiedän mitä tehdään nyt. Vittu mä tiedän minne mennä. Nyt mä tiedän mitä mennä. Mä tiedän yhden glitchin, jolloin me saadaan vitu toi Granny ihan sokeeksi. Mennään noita portaita pitkin. Ja sitten tänne näin, kattoo. Otetaan täältä. Meillä on tällainen tää spray täällä. Sitten me mennään tänne ylös. Oota venäpä, katsotaan. Joo, mennään tänne ylös. Tälleen näin. Sitten kaadetaan nää kamat. Oikeastaan, joo. Ei mene rikki toi latti. Minun latti on rikki. Tuleeko se läski? Vai onko se hereillä vielä? Mä en oo varma onko se hereillä. Tiputellaan tätä. No niin. Tässä. Noin tolleen noin tiputetaan itsemme tähän näin. Niin nyt se on sokea. Niin nyt katsotaan. Kattokaa tätä. Se kuulee kaiken. Mut se ei näe. Otetaan kuitenkin varmaksi, että ei bugi toimi. Kato, kattokaa. Ei se näe, kato. Broidista tuli tuomari. Mut joo, lähdetään nyt speedrunnaa tää koko paska. Käydään kattoo tää keittiö. Kappas mitä löytyi, sieltä löytyi tämmönen. Ujumas mun pumppuu vielä. No otetaan tää ja laitetaan sille linnulle ruokaa, niin me saadaan sieltä se avain tai joku sellainen. Siinä sulle saa klimpopukai tai haukka tai mikä ne oo. Me saatiin tällainen, tää menee sellaiseen leikkikotiin. Tuota Venäjä. Meidän pitäis tällä tolla vitun. Tietsä sillä mikä mä ammuttiin mummi. Tää on kyllä crossbowi just se. Niin sillä pitäis ampua tosta ikkunasta, niin me saatais toi ovi auki. Siellä pitäis olla jotain. Moro mummo. Eikö tunnu hyvälle, kun et näe vittuakaan mitään? Tossa on se spider key siitä vittu mummosta. Eiku mummo eiku mitä vittua? Mummon niin paskasta. Laitetaan toi kokviili tohon noin, koska tohon pumpuista. Laitetaan sekin samaan paikkaan. Laitetaan kaikki kamat samaan paikkaan. Ja sit me tiedetään ne kaikki. Kato kun se mummeli tulee tästä. Niin mennään takas tänne. Ei mennäkään. Moro mummo. Weapon key. Sitä ei tarvita. Nolle ei tarvita. Täältä ei tarvita yhtään mitään. Täällä ei oo mitään. Ei täälläkään. Crossbowi. Otetaan tosta ammo.
Otetaan tosta. Ammutaan toi vitun paska tuolta. Sinne me saadaan toi... Ei moro vitun mummeli. Saatana mummeli menee nyt. Vittu. Miksi mä en saa tätä paskaa? Noi. Nyt mennään sille autolle. Ei kun ei mennä. Vittu mä unoin. Ei mennä autolle kun mennään tänne. Otetaan nää. Täältä pitäisi tulla jotain. Padlockei. Mihin se meni? En mä enää muista. Tai ehkä muista. En. Ehkä muistan. Eiku niin jos mennään oveen. Eiku ei mene. Vittu en mä tiedä. Jumalakaan. Moro mummeli. Mä en tiedä minne se menee se padlockei. En yhtään tiedä minne se menee. Ei kun niin, se menee sinne talliin. Tää on hyvä taktiikka, kun sä menet vittu... Tiedät, sä meet vaan huoneisiin ja random huoneisiin, niin sit sä muistat matkalla. Oota vittu. Me tarvitaan toi, joo. Moro mummeli. Me vaimme... Niin mitä? Mut siis joo. Ei meillä ole mitään asiaa tänne, miksi mä menen tänne. Etetään tää vittu. Tää. Oota vittu. Playhouse! Vittu playhouse. Playhouse kei. Moro. Moro mummeli, meppä perseessä, me tonne. Me lähdetään niin playhouseen. Saatana, miksi mä kerroin ees? Mummeli moi. Niin vittu, mä en tiedä. Joo, otetaan tää siihen playhouseen. Ei oo mitään näissäkään kaapeissa. Mitä vittua? Mene nyt sinä mummo vittu perseeseen. Nyt mä jäin tänne jumiin. Vittu mummeli, meni vittu. Mitä missä mä olen kaapissa. Tämähän on hyvä piilopaikka. Tänne pitäisi mennä piiloon. Vittu mä oon ollut tyhmä. Kun mä oon pelannut tätä peliä, mä en ois mennyt piiloon. Ikinä. Mennään tänne nyt. Mä en tiedä mitä tehdään. Vittu! Saakelen trappi. Ei jotta mitään. No varmaan ei ookaan, kun oon kattonut sen monta kertaa. Mulla lagasi just vittu jonkun aikaa. Siis aivot lagas. Siis mähän sanoin aikaisemmin tästä. Vittu, ota toi paskaa. No niin. Mä sanoin siitä, että siitä ikkunasta pitäisi ampua, mutta sitten mä oon ollut seikkaillut täällä jo 20 minuuttia silleen, että mitä helvettiä mä teen. Joo, nyt mennään tekemään se ikkunan juttu. No, mitä No. Mennään hakemaan toinen ammo. Saatana.
Mut se on tässä. Vittu, miten mä saan ton aamu? Noin. Vitun läski menee imemään äitis pim. Ei mitään. Mut se niinku... Muuten voiko tää tulla tänne? Se voi tulla tänne. You want to play Ei se tuu hide and vaikka seek? kuulisikin ääneen ja ois metrin. Tule nyt. Ei tuu tänne. Se vaan karkoo. Come on. Vittu jes. Come on, hammeri, tää on se. Mikä vittu tää on? Mikä vittu tää on? Oi helvetti, älä tuu tänne. Älä tapaa mua. Mitä vittua äijä? Mitä mummolle tapahtui? Mä sain... Se meni... Mitä vittua? Se meni 2 osaan! Mummo meni 2 osaan! Mummo meni 2 osaan! Ei hemo! Mummo meni 2 osaan! Rikotaan nää vitu pahvi. Eiku mikä vittu pahvi? Mene nyt sinäkin, noin hyvä. Onko täällä jotain? Meat. Mihin me tarvitaan meattiä? Mihin me tarvitaan meattiä? En tiedä. Fui fit. No niin. Nää rikkoo ne hemmetin lankut siitä. Ja katso mitä siellä on. Hammeri käteen. Kyllä mä pääsen tosta... Mitä vittua? No niin, nyt lähti. Please täytyy... Yes! Come on! Tätä me tarvittiin. Vittu autoavaimet. Come on. Maybe I can use... Niin joo, pitää laittaa siihenkin. Mutta ekana käydään viemässä tää autoavaimet. Peräkon... Mitä vittua? Siellä oli vesimeloni, otetaan tää bensa muuten ja laitetaan tankki. No niin, otetaan tää meloni. Ja niin laitetaan giljotiiniin. Vittu, menee niistä rappu. Moro, me mennään giljotiinille, baabuska. Vittu. Joo. Nonni. Laitetaan tohon reikää sisään toi. Ja nytten sitten katsotaan mitä siellä sisällä on. Kato spark plugi. Vittu mä en pääse. Mummeli, kiitos kun avasit ove. Vittu. Oh, what the fuck? Miten mä pääsin läpi tosta? Aivan sama. Mennään viemään tää sinne autoon. Auto on melkein valmis. Me tarvii patteri ja ton Vrensin ton ihmeen, mikä toi on. Mä en muista ton suomenkielistä nimeä, koska mä oon niin vitun. Sori. Mut siis niinku, joo. Missä se on? Mennään tonne vitu tohon ihmeen ylös. Ja laitetaan se lankku tohon vitun paskaan. Niin me päästään hakemaan yksi juttu. Please. Noin, nyt. Mä en lipsaha. Koto!
Kato, me tarvitaan toi. Tosta. Just toi. Otetaan noi paskat pois tosta. No niin, vittu ovi. Vitun ovi. No niin, viimeinkin hieno. Kamo. Vitun mummeli me perseeseen. No niin. No mistä? Meidän pitää ottaa löytää ne pihit. Kun mä en tiedä. Kun mä en tiedä missä on. Muuta. Ei mitään. En mä tiedä minne Badlockeikin menee. Minne vittu sekin menee. Arvatkaapa mitä. Me mennään hakemaan Spider Key ja Spiderilta toi vitun... Mikä se olikaan? Mikä sen nimi oli? Ne vitun sakset tai ne. Niin ne pihdit. Mennään siitä. Okei, mä en tiedä minne mennä. Avataan eka toi. No niin, nyt lähdetään tänne. Oi saatana. Nyt meidän pitää mennä tästä. Näin. Tois tässä joku vitu. Oikeesti. Älä tuu. Täällä on tää. Ei me tänne haluta. Moro. Ei siinä. Lähde vittuun. Hui vittu, nyt mennään. Onks täällä jotain? Vittu, ei oo. Etä. Vittu, tää on pelottavaa. Kun sen housuun. Täällä mitään ei. Tää on kuse. Moro neekeri, lähdepä vittu. Ei saatana. Komo mä löysin. Ei vittu. Tän nyt tarvii tällainen. Rusty backdrop. Joo, ei me voida ottaa tota ihmeen harmat paskaa. Ei voi ottaa. Tätä ei voi ottaa. Me tarvii screwdriverin. Ja mä en ottanut sitä mukaan, koska mä oon niin vitun tyhmä. Mua pelottaa, että joku toi vitu homo tulee. Tai ehkä me lähetään. Sniikataan. No niin, ja muuta. Mene. Nyt mä löysin. Tässä on 2 laatikkoa. Yhdessä näistä on pommi. Eli pitää olla nyt vittu ihan varmana. Please 1. Nois! Safe key. Vittu täällä ei ollut niin. Ei ollut täällä ne vittu paska. Mennään kattoo mitä safe keissä on. Safe keissä voi olla ne. Mutta yritetään päästä elävälle täältä pois. Tänne. Mutta vittu, älä please tuu tänne. Ui pers, moi. Tänne. Sä olet, tule nyt. Niin läsnä. Tule, mä oon täällä. Ui perkele, mene sit reiästä. No niin. Se täällä. Please olet täällä. Please olet. Come on, päästään autotallista pois. Nyt tässä on tää safe key. Safe. Paska. Come on, jos nyt me löydettiin. Otetaan nää irti myöskin. Otetaan tääkin. Jotain tehdään ovellekin, ei sillä ole väliä. Nyt hoidetaan toi vitu yläkerta homma. Nyt mä en halua lipsahtaa. Kato, nice. Oot, pikku källe. Mummo, menepä tonne. Ei oo tänne asia. Noin, hyvä tyttö. Noin.
Miten tolle? Noin. Nyt me saadaan tää. Nyt mennään autolle. Melkein auto oikees vittu. Viimeinkin auto on valmis. Me ei tarvita mitään muuta toi patteri. Noin. No niin, viimeinkin me saatiin tehtyä. Kaikki muu paitsi patteri on tehty. Nyt pitää etsiä patteri. Missä täällä? En mä tiedä. 5 minutes later. Tää on muualla, mutta täällä se ei voi olla se patteri. Please, ole täällä. No niin, please, nyt. Come on. Master key! Tää menee oveen muuten. Tää menee oveen. Nyt tää vitun paskainen ei ota mua kiinni. Ui perse. Noni moro. Mene perseeseen, mene perseeseen. Mene pois, mene pois. Mene nyt pois. Come on. Come on. Joo. Laitetaan tää ove. Men vittu mummeli. Laitetaan tää ove. Padlock. Toi tarvii padlockeja. Vittu mä oon tyhmä. Ei muuta kuin tarvitaan hammeri. Otetaan ja padlockeja. Missä padlockeja oli? Missä oli? En mä tiedä. Mä ottaa hammeri. Hammerihan on täällä. Noin. Ehkä kun me ei löydy tuota patteria, niin otetaan tää door escape. Ois pitänyt tajuta aikaisemmin, mutta tää video menee nyt tälle. Vittu. Saatana mummeli jo. Ei oo täälläkään padlockeita. Missä se padlockei on? Missä padlockei on? Oi vittu, patterikin. Ainut joka puuttuu on patteri. Ja tosta on sitten se padlockei, jonka mä oon nähnyt, eli mä en muista missä padlockei on. No oikeesti tätä peliä on pelattu jonkun aikaa. Vittu mä en jaksa enää. Mä oon pelaamassa tätä vitu yöllä. Vois vetää loppua tää paska. Tää Master Key ei pysty. Padlockei, missä on padlockei? Ei täällä. Minne mä oon voinut jättää sen? Minne mä oisin voinut jättää sen? Vitun mummeli. Onks tää? Vittu mä olen tyhmä. No niin, viimeinkin mä saan tän padlockei tehtyä. Katsotaan, oota. Miksen voi? Vittu. Need a hammer. Saatana hammeri. Kattokaa äijät. Me saatiin tehtyä. Komo äijät, me päästiin karkuun. Vittu mummelin Allen ja Slenderinan kanssa. Mä pääsin karkuun, vittu, yes. Kamo äijät, me tehtiin se. Kiitos kun katsoit videon tänne asti. Jos tykkäsit videosta, laita like. Ja tilaa kanava, jos oot uusi täällä. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moro!